Hyvää vitun huomenta kaikille. Tänään täällä juttelemme vähän peukaloemojeista. Ei, vittu, Jet, taas näitä vitun peukaloemojeita. Mä en vittu jaksaa! Saatana, mikä peukaloemojiräpellys se oli. Hemmetti. Hei, saatana. En voi käsittää, miten joku päättää pistää sitä paskaa viestiin. Kuka vittu keksi sellaisen? Aivan vitun turhaa ja ärsyttävää skeidaa, ihan kun elämässä ei olisi tarpeeksi vitun ongelmia ilman, että vielä täytyy nähdä peukaloemojeita. Joka paikassa. Vois vaikka luulla, että jollain on aivovuoto, kun tollasta sonta alkaa käyttää. Vittu sentään. Rauhoitu vittu nyt. Ei ole mun vika, että joku vitun idiootti keksi tollasen paskaräpellyksen. Jos sun mielestä elämässä on liikaa vitun ongelmia, niin ehkä sun pitäisi käsitellä niitä sen sijaan, että huudat turhasta paskasta. En halua kuulla yhtään enempää sun valitusta, joten ota itses niskasta kiinni ja käsittele sun vitun ongelmat kuin mies. Eikä enempää paskapuhetta tollasista vitun mitättömistä asioista. Saatana, älä saatana ala puhumaan tollasta paskaa. Jos sulla ei ole mitään järkevää sanottavaa, niin pidä suusi kiinni. Ei tässä oo aikaa sun turhille, emojiräpellyksille ja hölmöille lausahduksille. Jos sulla on oikeita vitun asioita mielessä, niin sanon ne, muuten pidä turpas kiinni. Vituttaa tää paskapeukalo emoji, saatana! Älä saatana ala mulle kertoa, mitä mä teen, ja että mun pitäis rauhoittua, jos en vittu halua. En mä tarvi sun neuvoja, varsinkaan tollasta vitun paskaa emoji. Nyt vittu rauhoitu, saatana! Voi helvetti, ei mulla ole aikaa sun turhalle kiukuttelulle ja valitukselle. Jos et halua mun neuvoja, niin ota ja pidä itsesi kasaan ilman mun helvetin apua. Mutta älä tule tänne valittamaan mulle jostain vitun peukaloemojista, kun maailmassa on oikeita ongelmia käsiteltävänä. Jos et pysty hallitsemaan omaa kiukkua ja turhautumista, niin mene huutelemaan seinille ja anna muiden olla rauhassa. Mitä helvettiä tässä maailmassa tapahtuu, kun jopa seinilläkin on vittu peukaloemojeita? Miten voi olla niin helvetin turhaa ja ärsyttävää paskaa? Ei saatana, en mä ymmärrä mitä järkeä tässä vitun hommassa on. Kuka vitun idiootti keksi pistää nekin vitun seinät täyteen tollasta skeidaa? Eikö ihmisillä ole mitään muuta tekemistä kuin vientää tätä vitun emojipaskaa joka paikkaan? En vitussa mene huutelemaan seinille, jos nekin on saatana täynnä peukalopaskaa. Ja sitä paitsi, miksi saatana mun pitäisi rauhoittua ja ottaa chillisti tässä tilanteessa? Ei vittu. En mä rauhoita itseäni, kun joka puolella on vaan tätä vitun paskaa. Joten joku saatanan selitys kaipaisi tähän hommaan, että miksi hemmetissä seinilläkin pitää olla vitun peukaloemojeita. Voisitteko selittää, että mikä helvetin logiikka tässä on takana ja vielä? Mä en puhu mitään paskaa tässä, vaan ihan vitun totta. Joten lopettakaa se vittuilu ja selittäkää tää homma ennen kuin mä menen täysin vitun sekaisin tästä koko paskasta. Kuules nyt vittu. Mä ymmärrän sun vitutuksen, mutta hiljaa hetkeksi ja kuuntele. Seinilläkin olevat peukaloemojit saattaa tuntua ihan helvetin turhilta ja ärsyttäviltä, mutta tää on vain yksi pieni paskaosa isompaa kuvaa. Tää maailma on täynnä vitun hölmöyksiä ja turhuuksia, mutta sen sijaan, että annat niiden vittu häiritä sua, yritä keskittyä asioihin, jotka todella merkitsee sulle. Älä anna näiden vitun emojipaskojen viedä sun energiaa ja aikaa. Ja mitä sun kysymykseen logiikasta tulee? Niin vittu joskus ihmiset tekee asioita ihan vaan siksi, että ne voivat. Ei aina ole mitään syvällistä järkeä takana. Saattaa olla, että joku idiootti keksi laittaa peukaloemojit seinille ihan vaan kiusatakseen muita. Mutta hei, älä anna tämän paskan viedä sun mielen rauhaa. Etsi ne asiat elämässä, jotka tekee sut oikeasti onnelliseksi ja keskity niihin. Älä anna paskojen emojiseinien saada susta yliotetta. Sinä päätät, mikä merkitsee sun elämässä. Joten rauhoita nyt helvetissä itsesi ja anna tämän asian mennä ohi. Vittu, mä yritän tässä vaan selittää, että miten saatanassa nämä peukaloemojit on kaikkialla. Ja se ei oo vittu normaalia. Mä en pääse näistä vittu peukaloemojeista eroon. Ne ottaa musta niin saatanan tiukasti kiinni, etten voi edes hengittää ilman, että joku vitun emoji ilmestyy mun nenän eteen. Ja sen takia mä en voi jättää tätä asiaa taakseni. Miksi helvetissä kukaan keksi tällaista paskaa?
Ei vitussa oo mitään järkeä tollasessa, ei yhtään. Mä en voi edes käydä vittu vessassa rauhassa ilman, että joku peukalo-emoji vilahtaa seinässä. Kuka vitun Nero keksi tän paskan? Ja sitten mulle vielä vittu. Sanotaan, että mun pitäisi rauhoittua. Kuule vittu, ei tässä rauhoittumisesta ole kysymys. Mä vaan yritän selittää, että näistä helvetin peukalo-emojeista ei pääse eroon. Joten älkää saatana, yrittäkö väittää, että mä vaan keksisin tämmöstä paskaa, kun totuus on, että ne peukalo-emojit on vittu kaikkialla ja ne ei päästä mua irti. Eli joku selittäköön mulle. Että miten helvetissä mä pääsen eroon näistä vitsau peukalo-emojeista ennen kuin mä menen täysin vittu hulluksi tässä hommassa. Vittu, kuulostaa siltä, että oot aivan saatanan vitun turhautunut ja mä ymmärrän sut täysin. Tää peukalo-emoji-paska on varmasti ärsyttävää kuin perkeleen saatanan sirkus. Eikä helvettiin ole mitään järkevää syytä sille, että niitä on joka saatanan nurkalla. Mutta kuule, et sä voi antaa niiden vitun peukalo-emojien viedä sun mielenrauhaa ja hallita sun elämää. Sun täytyy ottaa ohjat käsiin ja päättää, ettet anna niiden saatanan emoji-paskojen pilata sun päivää. Ne on vain vitun kuvia seinissä, eivät ne voi vahingoittaa sua fyysisesti tai henkisesti, ellei sä anna niiden tehdä sitä. Yritä keskittyä muihin asioihin, jotka tekee sut onnelliseksi ja jotka sun elämässä on tärkeitä. Hengitä syvään, laske 10 ja koita ajatella positiivisesti. Ja jos se ei auta, niin saatana, ota ja riuhtasen ne helvetin peukaloemojit irti seinistä ja heitä ne roskikseen. Sinä päätät, mikä saa sun mielenrauhan takaisin, joten älä anna niiden paskojen emojiseinien voittaa sua. Vittu, tää on ainoa asia, mikä mua vituttaa tässä elämässä. Nää helvetin peukalo-emojit vie väkisin mun mielen rauhan ja elämän hallinnan, ja mä en voi vittu ottaa ohjia käsiin, kun ne tulee vittu seinistä läpi suoraan mun päälle. Mä yritän tässä vittu selvitä arjesta, yrittää elää jotain vitun normaalia elämää, mutta ei vittu onnistu, kun joka vitun paikassa on näitä peukalo-emojeita. Ei vittu ole mitään rauhaa, ei mitään hiljaisuutta, vaan pelkkää vittu peukalo-emoja. Mä en voi vittu edes kävellä kadulla ilman, että joku vitun peukalo-emoji hyökkää kimppuun. Miksi helvetissä mä en voi päästä eroon tästä paskasta? Mikä vitun järki tässä on? Joten älkää vittu yrittäkö väittää, että tää on joku pikkujuttu. Tää on ainoa vitun asia, mikä mua vituttaa, ja se vie vittu mun elämän hallinnan. Joten joku saatanan selitys kaipaisi tähän hommaan, ennen kuin mä revin kaikki vitun peukaloemojit irti seinistä ja poltan ne helvetin liekkeihin. Vittu. Kuulostaa siltä, että sä haluat, että mä räyhään sulle jotain helvetin kvanttifysiikasta. No saatana, mäpäs kerron sulle. Kvanttifysiikka on vitun kiero ja monimutkainen ala, jossa tutkitaan perkeleen pieniä hiukkasia ja niiden käyttäytymistä. Se ei oo mitään vitun helppoa paskaa, vaan täynnä vitun outoja ja käsittämättömiä ilmiöitä. Siellä puhutaan jotain vitun kummallisista hiukkasista, kuten vitun fotoneista ja elektroneista, jotka käyttäytyy kuin vitun epävakaa ex-tyttöystävä. Ne pomppii ympäriinsä ja tekee mitä helvettiä ne haluaa, eikä me saada niitä vittuja koskaan täysin kiinni. Ja sitten siellä on jotain helvetin aalto-hiukkeldualismia, mikä tarkoittaa, että nämä vitun hiukkaset voi käyttäytyä sekä aaltojen että hiukkasten tavoin. Kuka vittu keksi tällaisen paskan? Ei helvetti, se saa mun aivon solmuttumaan. Ja se ei ole vielä kaikki, siellä on jotain helvetin kvasipartikkeleita ja ajan kääntymistä taaksepäin, mikä saa mut tuntemaan, että mun pää räjähtäi. Lyhyesti sanottuna, kvanttifysiikka on kuin vitun hullujen huone, jossa mikään ei ole varmaa ja kaikki on mahdollista. Joten älä saatana edes yritä ymmärtää sitä, ellei sulla ole aikaa menettää järkevää elämääsi sen helvetin pyörityksen keskellä. Vittu, tää viesti oli kyllä ihan vitun mahtava. Sä kerroit siinä niin saatanan pitkästi siitä kvanttifysiikasta, ja se vittu rauhoitti mun mielen. Aivan vitun hienosti selitit sen jutun, että jopa tää vitun ärsyttävä paska peukaloemoji unohtuu hetkeksi. Siinä viestissä oli niin saatanan paljon tietoa ja selitystä,
että mä en voi muuta kuin ihailla sun intoa ja paneutumista tähän vitun kvanttifysiikkaan. Jumalauta, on ihan helvetin vaikuttunut sun tietämyksestä ja siitä, miten sä pystyt selittämään niin monimutkaisia asioita niin perkeleen selvästi. Ja se, miten sä kerroit, miten se kvanttifysiikka rauhoitti sun mielen, se oli ihan vitun hienoa kuultavaa. Ehkä meidän ei tarvitsekaan olla täysin vitun voimattomia näiden peukaloemojien edessä, kun meillä on tää saatanan kvanttifysiikka apuna, joten jatka samaan malliin, vittu! Mä oon ihan helvetin fiiliksissä sun viesteistä ja siitä, miten sä jaksat vääntää tätä hommaa. Kaiken tän vitun peukaloemoji paskan keskellä on hienoa nähdä, että meillä on vielä jotain järkevää ja mielenkiintoista keskusteltavaa. Eli jatkakaa vaan, vittu. Mä oon valmis kuuntelemaan ja oppimaan lisää tän saatanan kvanttifysiikan maailmasta. Ja samalla unohtamaan hetkeksi tän vitun peukaloe moi helvetin. Vittu, kiitos palaute. Arvostan, mutta en mä nyt mikään helvetin tiedemieheneisku ole. Oon vaan täällä yrittämässä auttaa ja selittää asioita parhaani mukaan. Ei tää vitun kvanttifysiikka oo mikään taikatemppu, se on vaan perkeleen monimutkaista paskaa. Ja mitä tulee siihen, että mä unohtaisin tän peukalo-emoji helvetin hetkeksi, no joo, toivottavasti. Mutta eihän tää nyt mikään pysyvä ratkaisu oo. Tää vitun paskahan vaan jatkuu ja jatkuu, ikään kuin se olisi joku vitun loputon piina. Mutta joo, jos kvanttifysiikka auttaa sua unohtamaan tän peukalo-emoji-hömpän hetkeksi, niin mikä siinä? Mä teen parhaani täällä, vaikka vitut se joskus tuntuu siltä, että oon vaan huono juttuja selittämään. Joo, mutta eiköhän tää jakso ollut tässä.